Ja tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen Jay, ja tervetuloa Sonic Lost World läpipeluun pariin. Ja viime jaksossa me klaarattiin Frozen Factory ja hakattiin Xena. Minä katsoin tämän nyt tuota nopeasti tuota wikistä, että ketä vastaan me tappelimme täällä Frozen Factoryssa moneen otteeseen. Ja te varmaan näitte sen videolle ja varmaan huusitte kommenteissa, että miksi minä olen näin tyhmä enkä tutki näitä asioita ennakkoon. Mutta tosiaan nyt mennään Silent Forestiin ja aloitetaan täältä Zone 1. En oo varma, tuleeko katskenne, katsotaan. Sonic is more formidable than I anticipated. Yes, he would make a powerful slave. Eggman taught us how to make robots. So we'll make the Hedgehog a robot. Excellent plan, Master. I'm sure you would have thought of it yourself, given time. Time. Something Sonic is running out of. Hämmentävää, ne kahtoo niinku aikaisempaa katskeneen, missä Sonic tappelee robotteja vastaan aavikolla, ja sitten no niin, Sonic on kova kaveri, että tämän katskeneen perusteella. Mutta nyt olemme saapuneet Sonic Forestiin. Täällä on paljon ilkimyksiä ja ilkeyksiä, kuten sellaisia kivoja juttuja, kuten mutaa, joka tappaa meidät. Mä voisin yrittää tästä näin mennä näin. Sitten mä otan nämä. Että mikäli ette tienneet, niin tässä pelissä kannattaa mahdollisimman paljon näitä eläimiä yrittää vapauttaa kenttiä, ja nyt jos löytyy itseään se, että ennemmin, niin kuin näin, kun ekaa kertaa pelaa läpi, niin kannattaa ennemmin tähätä siihen, että niin kuin vapauttaa ennemmin näitä eläimiä enemmän kuin että vapauttaa tai niinku keräilee vaikka punaisia renkuloita. Eli ne on tosiaan ne punaiset renkulat silleen aivan silmiä tai ihan niinku silleen saatavilla. Ja meillä on nyt sitten hämähäkkejä tässä. Tämmönen kiva pieni kokoelma. Ja mulla meni ekalla kerralla, kun mä tätä pelasin, niin älyttömän pitkään tajuta tää. Että tässä taas tää erilaiset hyökkäysmetodit Sonicilla on vähän niinku semmonen, niinku mitkä pitäisi opetella jo tähän mennessä. Hämähäkkejä ei voi valitettavasti niinku perus homing attackilla iskeä, vaan niihin täytyy hyökätä tuolla ensin potkulla ja sitten homing attackilla. Miten tää toimii? Nää aukee hetkeksi aikaa. Nää on vähän niinku... punaiset on vaarallisia. Ja sinä sieniä potkiva myyhä, meppäs nyt helvetti. Okei, sä et kuole enää. Sä et kuole potkusta. Monet veholaiset kuolee sekä potkusta että homingista, mut sitten jotkut kuolee vaan homingista ja jotkut kuolee... Ai mitä vittua täällä tapahtuu! Jos siis osut sieneen, niin käy hassusti. Sä saatat pudota vettä jonnekin alas. Ja meillä on tosiaan tää haukka-upgrade, mut mä en halua vielä käyttää sitä. Tuolla esimerkiksi on jotain, mitä mä voisin haluta. Mä putosin. Okei, se ei vie kaikkia rinkuloita, jos putoaa. Mutta se vie niinku osan noista. Nyt mä menetin. Hetki, miksi mä en saa auki? Mä kuolen. Jes. Ihme kusetusta. Se ei auennu. Okei, yritetään uudestaan. Aivan. Mä suosin. Tämähän menee hyvin. Mikä on se logiikka näissä? Sen mä haluaisin tietää. Noniin, nyt. Osunko mä vaan väärästä kulmasta niihin? Tuo mä haluan. Joo, tämän mä otan nyt. Mites se meni? Ei se... Tästä näin, noniin. Joo, voidaan vähän oikaista tässä, vaikka missataankin aika paljon juttuja nyt sitten. Missataan jonkin verran juttuja, mutta päästään vähän enemmän niinku oikaisemaan oikeastaan. Ja mä sanoisin, että tässä kun ollaan täällä metässä, niin täällä palataan aika paljon tuohon Windy Hill Zonein kaltaiseen toimintaan, eli ekan alueen kaltaiseen toimintaan. Eli päästään pian juoksemaan tuommoisilla niinku pitkillä pötköillä. Turbolla.
En tiedä, onko, no joka kentässä on suunnilleen yksi semmonen, mutta, tai niinku joka maailmassa on yksi semmonen tommonen pitempi pötkö, mitä pitkin juostaa, mutta pitäis löytää se, onko se tässä, jes. Sitten vaan sisälle. Saatan olla kyllä väärässäkin. Joo, ei onnistu tossa parasta. Oh shit! Joo. Okei, nyt missattiin ainakin noita elukoita vähän se. Mutta eipä se mitään. Me tarvitaan tämän kentän, tämän maailman viimeistelmiseen se 1400 ja meillä on nyt jo ihan apua. Äläpäs nyt juokse vielä ihan hirveellä vahvilla sinne. Aha, siinä oli punainen rinkulo, mutta mä missasin senkin. En ehtinyt väistää. Aha! Ja maali. 90 elukkaa, eli meillä on nyt puttu toinen, semmonen joku 100. 117 puuttuu. Something's not right. Huh. Must have missed this one. Sonic! It's a trap! Tails, no! Those rotten, sneaky... Tails acted for the greater good. Let's make sure his sacrifice isn't for nothing. I'm supposed to be the fastest, but I was too slow to save my buddy. Sanoisin, että toi oli älyttömän hyvä sanaleikki. Minun mielestä. Mä en tiedä, oliko se tämmönen tarkoituksellinen. Me saatiin tuonne bonuskenttä. Me ei mennä sinne, leille. Mut siis on erittäin hauska tämmönen vähän niinku, en tiedä, oliko tarkoituksellinen sanaleikki, että niinku Sonicin pitäisi olla kaikkein nopein, mutta hän oli liian hidas, tässä tapauksessa tyhmä, pelastaakseen kaverinsa. Että tuota hän tässä tapauksessa tuota teki typerästi ja aiheutti, sai Tailsin nyt sitten saatettua vaaraan. Mutta Silent Forest 2 ja meitä näyttäisi odottavan uusi Wispi. Joten eiköhän lähetä sitten tänne eteenpäin. Sigh, everything seems so pointless. Hey, what did you do with Tails? What? Seriously? We captured you. You wish! You grabbed my friend and I want him back! Man, this day keeps getting lamer and lamer. Whatever. I gotta go tell the others the bad news. Giving bad news is actually the one thing I enjoy. I'll deal with you later, loser. Ja siinä oli meidän stereotypinen gootti kautta emo, Zor, joka on siis tuota, luokitellaan ainakin erään wikin mukaan kuolettavan kuusikon vakoojaksi. Ja tuolla taustalla häärii tommonen iso robottipölle, ja nyt näkyy tommonen iso. Kuten sanoin, stereotypinen emo. Tuolla on tommonen iso pöllö. Ja mä sanon suoraan, että se tulee ole versusta. Niinku nää sijatkin! Jaha, mitäs mä ton nyt saan? En mitenkään. Ehkä mä en annan vaan olla. Vittu! Suoraan kuopa yläpuolelta. Yritetään uudestaan. Ja, tähän mä ois päässy ilmankin niinku mitään. No, mä potkasen suosiolla. Ui, saakeli, melkein missä se. Noniin, sitten päästään tänne ja... Mitäs? Mä teen näin, mä otan checkpointi ja sitten mä vaan... Ootas. Oottakaas. Sonic! Kiitos. Siihen mä halusin, että sä tarraatkin. Ui helvetti. Joo. Tää on hauska mekaniikka kans tää, että mennään niinku näiden köynnösten päällä. Okei. Mun pitää ottaa, että se heittää kultaseen, että mä pääsen eteenpäin. Noin. Yes. Ja nyt uus Wispi. Mitäs se meni? Tästä. Hyppää ja seuraa musiikkinuotteja. Hei! Mihin sä meet? Mä kuolen!
paskaa! Miksi se syöksyy siihen? Yes. Yes, päästiin eteenpäin. Oikeesti on perseestä tää musiikkijuttu, jos minulta kysytään. Aha, noista pomppaa. Sinut naputuksen suosiolla sinne, helvetti. Joo. Aluksi luulisin, että nää on taustaobjekteet silleen. No eiks mukaan, miten tosta pääsee? Sitten huomaankin, että nää aina näistä pomppaa. Oikeesti pelottaa tuo pöllö tuolla keskellä. Noin. Ja nyt me vissiin päästään taas lekkiin vähän nuoteilla. Näin, päästään vähän nuoteilla leikkimähän ja... Aha! Pomppasin sitten suoraan siihen sähköjuttuun, mistä se nyt sitten ilmestykää. Eppäs pois. Joo, tonne pois mä oon päässyt, jos mä olisin pompannut sen sieltä, mä olisin potkassu, mutta... Oh, mega kill! Jaa, tuonnekin olisi... Au! Hetkinen, Näin, päästään tänne hakemaan tämä. Päästäänkö me itse asiassa, pääsisikö mä tonnekin? Kyllähän minä pääsin tänne hakemaan nämäkin. Pitää vaan muistaa, että ei tapata itseään turhaan. Jes, hyvä, päästään tonne. Yes. Hyvä. Sinä menet sinne ja sieltä taas nuotit meille. Selveät sävelet, lähetään soittelemaan. Mä en tiedä, pitääks mun rämpätä tätä nuottia tai tätä hyppyä, että tää hyppii sille oikein vai mitä mun pitää tehdä? Tossa on mä... Joku tossa on idea. I just know it, mutta mä en vaan saa siitä itse selvää. Aha. Mä menen tänne alas. Mä menen täällä. Ei, mä menen tänne alas. Noin. Kai sä kiipeet siinä, yes. Never mind! Eipä sitten mitään, mun pitäis kiivetä tosta sikaa nopeesti. Kedit, koska noin sikoja. Nyt mun pitää vaan mennä sikaa nopeesti, mä veikkaan, että mä missään jonkun yhden asian. Oh shit, nyt alkaa tää! Elikkä tuo robottipöllö yrittää löytää meidät. Ja se katselee välillä poispäin. Ja minun täytyy tosiaan... Minun täytyy tosiaan piiloutua välillä minkäkin taakse, koska muuten se tappaa minut. Noin. Tainan suosilla ottaa, että se... Jättää siihen. Joo, pakene. Jään suosilla tähän oottamaan. Yes. Elämä helpottuu huomattavasti. Joo, kuten siis huomasitte varmaan tuonkin, että noiden tavallisten pölyjen taakse pääsee piiloon. Mutta täytyy varoa, koska... Oh shit! Huhuhu. Koska muuten noin... Noihin, muuten ne pöllöt lähtevät pois ja sitten sinut voidaan nähdä. Ja tosiaan, tää on, just niinku rupesin miettimään, tää on hirveästi tommonen just tämmönen Sly Cooper kaltainen, että täytyy... tämmönen, että täytyy piiloutua. Piiloutua näin erilaisten objektien, oikeesti noin pöllötkin niinku herää, jos niiden kanssa takana on liian pitkää. Tänne pitää mennä piiloon kans. Pitää olla vikkelä! Jalauta kiinni, mua pelottaa ihan liikaa! Herra Jumala oikeesti, tää oikeesti saa mun niinku sydämen hakkaa vähän sairaasti. Tää on niin perseistä. Ja sit me päästään tänne, täällä on bossin vuoro. Elikkä nyt hakataan tämän tsokki. Vaikka tsokki kaveri, jos minulta kysytään. Aivan. Jos oikein muistan,
tehtävänäni on odottaa, että nuo sen ampumat munat tulevat tarpeeksi alas. Tai mitä toi nyt siis ampuu. Ja potkasta ne siihen takaisin. Ja sit mun täytyy vaan mennä äkkiä tänne. Ja lyödä sitä. Tiedätte, en ole varma, saanko siihen noita ladattuja ammuksia, mutta... Nythän tää tosiaan rupeaa ampuu useampaa kerralla, että täytyy tosiaan vähän vahtia, ettei esimerkiksi potkase väärää. Joo. Pitääkö mun noit useampi saada kerralla? Au. Joo, jos ne räjähtää, niin mä otan tietenkin vahinkoon. Au. Miksi minä koskin sinuun? Noin, jatketaan potkimista ja... Noin, se oli siinä. Tiedän mitä toi pöllö jäi tonne... Se sai joku kohtauksen. Eikö se tajus viimeinkin, että se on robotti? Ei vittu! Kattokaa, mä oon mekaaninen paska! Mä oon hirviö! Joo. Ei tullu ees katskeneen, vaan päästiin suoraan tänne. Joo, mä pystyn ottaa Omochaelta tuosta parit tehtävät, koska meillä on kaksi tehtyä, mä voin ottaa nuo itelleni talteen ja ottaa uusia. Rinkulonin keräämistä ja hyppimistä. Epäihmeellisiä haasteita. To joo! Nyt ollaan klaarattu tosiaan Silent Forestista, eli hiljaisesta metiköstä alueet 1 ja 2. Ja hakattiin toisella kerralla tuo Zor. Ei siis Zog vaan Zor. Ensimmäisen kerran tosiaan hänet tullaan kohtaamaan vielä täällä nelostsonella. Mutta tota... Ensi jaksossa mennään tänne Zone 3. Meitä ottaa tuo Sian laserin käyttö. Ja tää on tämmönen tunnelikenttä näyttäisi olevan. Elikkä mennään vissiin maan alle. Mutta joo, se on seuraavan kerran heiniä. Minä olin Seijem. Niin ja mun pitäis varmaan mainita, että Talesin napatti. Mä en tiedä, mä niin vähän annan tästä tarinasta oikeesti hevon vittua tässä pelissä, että mä niinku tämmöset pikkuasiatkin unohdan, kuten että Talesin napattiin. Mut joo, ensi kerralla varmaan saadaan kanssa tietää, että mitä Talesille nyt sitten rupee käymään tässä, kun hän on tappavan kuusikon hallussa. Mutta minä olin Seijem ja palataan ensi kerralla, se on morjens!